Tervetuloa Gigantti Pregamen pariin. Lahtelaislegendaa numero 13, Erkki Ekilainetta, muistetaan illan ottelussa monella eri tavoin. Gigantti Pregamenissa tänään pelaajistosta Hannes Björninen sekä Pelikanssin toimitusjohtaja Tomi-Pekka Kolu. Hannes, mitä Erkki Laine merkitsee sinulle jääkiekkoilijana? No varmasti yksi ainakin, tai jopa paras lahtelainen maalintekijä, kuka on koskaan pelannut täällä, että todella iso nimi lahtelaiseen kiekkohistoriaan. Lähes 200 maalia lahtelaispaidassa ja 600 tehopistettä SM-liigassa, SHL:ssä, Ruotsissa. Huikea ilta tulossa. Miksi lahtelaiskannattajien kannattaa tänään saapua paikalle? No ehdottomasti iso ilta, että Ekin ilta ja sitten tietysti Hämeen herruustaistelu, että siinä on paljon nähtävä. Niin, Hämeen herruudesta pelataan tänään tästä pytystä. Minkälaista värinää se paikallisottelu saa joukkueen parissa aikaan? Kyllä se luo tietynlaista värinää, että Hämeen herruudesta pelataan monta kertaa kuitenkin kaudessa ja se on sama vastustaja ja tulee tietynlaisia taistelupareja, niin kyllä se luo hyvää fiilistä. Paljastatko tässä vaiheessa, kenen kanssa hyökkäät tänään? Joo, siinä on Vadim oikealla puolella ja sitten Jepuli Saarinen vasemmalla. Pelikanssin toimitusjohtaja Tomi-Pekka Kolu, upea päivä lahtelaisen kiekkoilun historiassa. Lahtelaislegenda Erkki Laineen numero 13 patsas paljastetaan tänään ennen Pelikans-HPK-ottelun alkua. Kerros Tomppa ensimmäiset muistosi Erkki Laineesta. No kyllä itsellä varmaan tulee ensimmäisenä muistoa Ekistä niin 80-luvun alkua, kun kiekkoreipas pelasi kotiottelua ja tuolla hallin vasemmassa yläkulmassa sijaitsi kioski, josta jonka äärellä tuli paljon otteluja vietetty ja sieltä kulmasta otteluita seurattu, niin siellä oli joku, muistan vastustajaa, mutta Eki, muistan kun Eki pääsi läpi ja teki voittoa ratkaisumaalin räpylän ylös raitin miehenä takuun varmalla työllä. Että se on varmaan se ensimmäinen muistikuva Ekistä. Pelasit nuorena pojan kloppina, jos näin voisi sanoa, 19-vuotiaana. Aloitit aikuisten sarjoissa kaudella 94-95 Reipas Lahdessa ja Erkki Laine pelasi silloin viimeisen sarjakauden. Kyllä joo, Eki oli tosiaan meidän joukkueessa ja tietysti sellainen kaikille meidän ikäluokan pelaajille varmasti Eki kuitenkin ollut aina sellainen, että katsottiin ylöspäin ja oli erittäin arvostettu. Oli huippu-ura takana, edelleenkin oli loistava maalintekijä ja totta kai oli siinä joukkueessa niin varmaan se joukkueen tärkein palanen. Mutta ennen kaikkea tietysti Eki, mikä se oli persoonatyyppinä, todellinen herrasmies ja kuitenkin aika vaatimaton, mutta joka tapauksessa kaikki aina kun Eki puhui, niin aina sitä kuunneltiin. Ja tietysti senkin takia, että Eki on itse ollut sellainen aika vaatimaton, mikä ei itse pitänyt meteliä itsestään, niin nyt se on niin kuin näiden muiden asioiden, mitä tänäänkin tapahtuu, niin se on muiden tehtävä sitten pitää vähän niin kuin Ekin puolesta meteliä. Palataan Tomppa tähän patsashankkeeseen. Kerro vähän, miten hanke on edennyt ideasta toteutukseen ja tänään Erkki Laineen patsas todella paljastetaan kello 16. Kyllä joo, eli täällä ollaan jossain asioissa ainakin, ei olla Hämeessä hitaita, että tää oli oikein erittäin nopea, että mennään kuitenkin vajaa vuosi taaksepäin, kun ideasta lähdettiin liikkeelle ja perustettiin patsastoimikunta, todettiin, että idea on hyvä, perustettiin patsastoimikunta, johon kuului Reijo Mäki-Korvela ja Merja Heiskanen Lahden jäähallin puolelta ja minä Pelikanssin puolelta sekä sitten patsastoimikunnan puheenjohtajana niin Mika Vilenius, eli Ekin vanha yhtiökumppani. Erkki Lainetta muistetaan ja kunnioitetaan monella tapaa tänään illan ottelussa. Mitä kaikkea on luvassa? No ihan ensiksi pelaajat tietysti alkulämmittely vetää Laine 13 paidoilla, oransseilla kiekkoreppan paidoilla. Ovat alkulämmittelyn sekä sitten vielä sen alkuseremoniat siinä. Ennen ottelua näytetään vielä tällainen Ekin muistovideo. Ja sitten lisäksi erätauolla näytetään Ekin maalikoosteita ja highlightteja. Ja lisäksi tietysti mielenkiintoisia hyviä persoonia on tänään halli täynnä. Siellä on Ekin uran varrelta pelaajia, valmentajia. Niin totta kai heitä otetaan haastatteluihin. Tänään kaikki sankoon joukoin Iskuareenalle seuraamaan tätä historiallista hienoa iltaa. Vai mitä Tomppa? No ehdottomasti. Että jos joku on sen ansainnut, niin Eki Laine on sen ansainnut. Ja tietysti tämä on parhaimmillaan sitä, mitä me voidaan täällä Lahdessa kasvattaa tätä lahtelaista kiekkokulttuuria. Ja ennen kaikkea tämä on Ekin perheelle tämä ilta.